Kaikkien Hotelli Indigojen huoneet on tehty herättämään mielipiteitä ja niin myös täällä meillä Helsinki Boulevardilla. Me halutaan, että meidän asiakkaat inspiroituu meidän huoneista, ihastuu, ehkä vähän vihastuukin, mutta pääasia on se, että nämä huoneet herättää mielipiteitä. Huoneet on täynnä pieniä yllätyksiä. Meillä esimerkiksi osassa huoneista on Minna Parikan kenkiä ja kaikkien huoneiden kohokohta on suomalaisten nuorten design-suunnittelijoiden tekemät seinämuraalit, jotka henkii sitten meidän naapuruston tarinaa ja ovat omiaan avaamaan ovet myöskin tänne ihanaan Punavuoren sydämeen. Ja me halutaan, että huoneet myöskin antaa osan siitä koko kokemuksesta, mitä vieraat saa, kun meille tulevat majoittumaan. Ja me halutaan myös, että ei edes tunnu siltä, että olisi hotellissa, vaan että tämä on niin kuin koti jossain muualla.